nähty silloin, kun tultiin siltä moottorilla. Ei huomattu katsoa tänne. Tässä on Suomen suurin vesiputous melkein. Tuo valkoinen. Tuolla on vesiputous. Jonka Ja nimi on Ravadaskyngäs. Ravadaskyngäs on se nimi. Eli tuolla tuo valkoinen. Ei kyllä saata näyttää, mutta se on. Sitten se virtaa. Tämä koko ajan virtaa. Tuonne noin. Kato. Tämä on Suomen suuri vesiputous melkein.